Hallituksen kaatolaulu eli fiktiivinen tarina siitä, kun SSS-miesten hallitus kaatui. Saapui maahan stubbiloinen, laskutaito lahjattoman, Soinin poika puoluetta, persujen tehähimosi, kun Sipilän insinöörin rahamassi paksunlainen kiisan voitti hallituksen, sai Pihälle johtopaikan. Ajat koitti maalle rankat, kukistettiin kansan köyhät, tahtoi myydä metsät mannut, Talvivaaraan pannut lantit. Kun kasvoi kapina henki, vastaan nousi palkkarenki, antoi heille aivoituksen, tahdon kaata hallituksen. Näin nousi kaaduille kansa ja huomasi Suomen herrat. Alta lähti nahkapenkki, 3 S:n valta kaatui. Viisahampiin vaihdettiin, rehellisiin faktoreihin, todellisiin taitureihin, rehellisiin ihmisiin. Alkoi käsky uudenlainen, johon luotti Suomen kansa. Valopuoli Suomi-neidon voitti juonet ryöstäjien.